Sitten meillä on vielä yksi mielenkiintoinen esitys. Eli Ville Aaltonen. Okei, Lasse. Yksi puhuu. Mä sanon olussakin. No niin, ei mitään. Ville Aaltonen on siis uraauurtava kaavoitusarkkitehti ja hän esittelee Kaarinan Rauhanlinnan länsiosan suunnitelmaa, joka on tehty hyvin kauniilla periaatteilla. Ole hyvä. Kiitos. Joo, mä oon Ville Aaltonen ja toimin kaavoitusarkkitehtina Kaarinan kaupungissa. Se on tuolla Turun naapurikaupunki ja tää Rauhanlinnan alue on tuossa ympäröity. Ja Kaarina on tämmönen aika tyypillinen modernistisen metsälähiö-ideaalin mukaan rakennettu kaupunki, hyvin laatikkoinen. Tässä on se keskusta-alue ja sitä on pikkuhiljaa samanlaista rakennettu lisää ja lisää, kunnes tultiin tähän Rauhanlinnan pellolle, jossa kohtaa siellä sitten ajateltiin, että voisiko jotain muutakin rakentaa, jotain radikaalisti uudella tavalla jatkaa tätä Kaarinan keskustaa ja mihin sitten päädyttiin, niin tällaisiin ja tämän tapaista rakentamista. Ja mä oon tehnyt tämmöisen videon, jos Marju pistää sen päälle, mikä vähän esittelee, että minkälaista visiota tässä on. Ensin tehdään demonia ja sitten mietitään, miten se tosimaailmassa onnistuu. No niin, katsotaan miten demoefekti tästä lähtee. Pitääkö valoja panna pois? Pois vähän pystyttää. Tietääkö kukaan, miten ne toimii? Ei. Nyt tuli se demoefekti. Vaikka antako sen häiritä? Demoefekti ei koskaan kerro. Pystyykö sinä katsoa, että jos oistaisi niin kuin... Että onko täällä niinku nettiä? Se on siinä netissä sitä, mihin on kaikki No joo, mä voin Laitetaanko pauseja takaisin? Joskus rämpyttäminen auttaa nettiä. Ei aina. Onko se wifi päällä? Niin tuolla ylhäällä ei näy wifiä. No mä luulen, että siinä on katkettu. Mutta demoefekti on, yllättävän vähällä demoefektillä me ollaan tässä pärjätty. Mutta joo, mä voin jatkaa tota ihan... lähtikö se?
kokonaisuutta vielä. Se on itse asiassa nyt semmoinen, millä Joo, näkyy peräpenkilläkin. Joo, tässä on professori Juho Rajaniemi, joka on diplomityötä aikoinaan tarkisti, ja hän oli niin radikaali, että hänen mielestään kaavoitus on niin pilalla ja rikki, että siitä pitäisi luopua kokonaan ja jotain muuta keksiä tilalle. Mä itse en ole ihan niin radikaali, mutta mä uskoisin ymmärtäväni, mitä hän tarkoitti, mitkä seikat niin kun sai hänen ajattelemaan näin. Ja olen niihin niin kun tässä itsekin tämän projektin aikana kai törmännyt. Eli tässä on tämmöinen tyypillinen modernistinen metsälähiö-ideaali, mitä viimeisen noin 100 vuoden aikana suomalainen järjestelmä on optimoitu tuottamaan tätä lisää ja lisää. Ja sitä ennen tosiaan, niin kuin mainittu, oli erilaisia ideaaleja, esimerkiksi tämä kaupunkirakennustaide, Camillo Sitte ja niin edelleen. Eliel Saarinen esimerkiksi edusti tätä Suomessa Munkkiniemi-Haaga-suunnitelma, ja tässäkin on ollut yhtenä esikuvana. Ja tällaisia kivan näköisiä taloja on helppo mallintaa 3D:nä, mutta vaikeampi on sitten, että miten ne tavoitteet sitten ilmaistaan tällaisessa kaavassa, mikä on tämän näköinen dokumentti kuitenkin loppujen lopuksi. Että miten tästä idealuonnoksesta saadaan tämmöinen kaava, joka sitten tuottaa sitä idealuonnoksen näköistä ympäristöä. No, tässä meillä on sitten niin kuin yhtenä ratkaisuna kehitetty äärimmäisen tiukat kaavamääräykset. Esim. Tuossa on TNI-alueen osa, jolla on rakennettava tontille rakennettava rakennuksen tyylin mukainen torni. Tornissa tulee olla täytetty pyramidimuotoinen katto, jonka alempien lappeiden kaltevuuden tulee olla 80 astetta, ylempien lappeiden 55 astetta, alemman lappeen tulee olla vähintään yhtä korkea kuin ylemmän torin huipun on noustava 2-6 metriä rakennuksen katonharjaa yläpuolelle. Koska me ollaan niin kuin huomattu, ellei tarkasti kerrota mitä halutaan, niin sitten ei saada sitä. Se vaan on niin. Että jos haluaa jotain, niin sitten se täytyy myös kirjoittaa. Tässä on kaavamääräyksiä, niin kuin tällaisia, jos haluaa Jugendtaloja, niin tässä on millä tavalla niitä esimerkiksi on haettu. Tai sitten jos haluaa tällaista klassistista, vähän joku Ludwig Engelin suuntaista pihapiiriä, tässä on Eliel Saarisen vaikutuskin huomattava, niin silläkin on sitten omat määräyksensä, ja siellä sitten on vaikka selitetty, että doorilaisen järjestelmän mukaisia täytyy olla yksityiskohdat, ja siinä tulee tietty pientä ongelmaa, että mitä ne on ne doorilaisen järjestelmän mukaiset yksityiskohdat, ei välttämättä mikä itsestäänselvyys tämän päivän arkkitehdeille, mutta ne onneksi löytyy kirjoista ja kansista, mikä on tyylimukainen koristeellinen finiaali. Mitä tarkoittaa finiaali? No tuossa on nyt esimerkki, millainen se esimerkiksi voi olla. Tätä on tästä kieli, mikä on unohtunut viimeisen 100 vuoden aikana. Sitä ei enää opeteta kouluissa, paitsi ehkä jollain marginaalisella historiakurssilla, mitä ei todellakaan suuri osa käy. Tässä on erilaisia pedimenttejä, ei varmasti suurin osa arkkitehdeistä ole nähnytkään, tai niin kuin tuli ikinä vastaan edes, ei just toi erikoista historiaa. Jos jotain uudisrakennusta, niin ei tällaista nyt ole niin kuin 100 vuotta tehty Suomessa. Sitten on rakennustapaohjeet, sitä varten on pitkä kuin varsinainen kaavakartta ja kaavaselostus, niin sen lisäksi on tämmöinen pitkä rakennustapaohje, minkä avulla yritetään sitten tarkemmin selittää, että mitä tässä niin kuin ajetaan takaa. Tässä on niin kuin kuvia rakennuksista, mitkä niin kuin täyttäisi nämä niin kuin määräykset. Että niitä ei tosiaankaan tarvitse olla mitenkään kalliita, että niin kuin perinteinen kaunis rakennustapa ei välttämättä tarkoita, että se on kallis ja koristeellinen. Että tuossakin on hyvin yksinkertainen keltainen laatikko, missä on muutama koriste, ja se hyvin sopisi Rauhalinnaan. Siinä on niin kuin, mä olen piirtänyt tällaisia hauskoja kuvia sinne myöskin, ja selittää tässä ihan perusasioita tyyliin, että käytetty tyyli ei saa olla ironista, huvipuistomaista eikä postmodernia. Valittua tyyliä on noudatettava ammattitaitoisesti ja uskottavasti. Rauhalinnasta ei ole tarkoitus rakentaa linnanmäkeä. Tästä lähdetään ja niin edelleen. Että jos vaikka käytetään värejä, ne värit ei saa olla neonvärisiä Jugendrakennuksessa, vaan ne täytyy olla tällaisia hillittyjä, murrettuja, taitettuja värejä. Kaikki, jos haluaa jotain, niin se pitää kirjoittaa sinne, muuten sitä ei saa. Muuten annetaan vapaat kädet tulkita, miten halutaan. No, nämä on
siellä oli helpot asiat, sitten on hieman vaikeammat asiat. Mä hyppään Rauhalinnasta niin sanottuun Apinalinnaan, mikä löytyy täältä Helsingistä, tunnetumpi nimellä Koneen kortteli. Ja sitä on kehuttu jatkuvasti sekä niin kuin arkkitehtit että ihan Hesarikin tässä niin kuin yhdeksi Suomen onnistuneimmista, miellyttävimmistä urbaaneista korttelikokonaisuuksista, ja siitä on mulla tietoisesti sitä tiedostanut, että tähän Rauhalinnaankin tullut selvästi vaikutteita, niin kuin kuvasta näkyy. Ja tässä on ilmakuva tästä alueesta, ja mulla kiinnittää tässä niin kuin huomiota yksi asia, että tätä on mahdollinen, missä on parkkipaikat. Siellä on muutama vähän uudempi rakennus, minkä yhteydessä on pieniä parkkipaikkoja. Mutta jos tällaista nykyään rakennettaisiin, olisi täysin mahdoton. Siellä pitäisi 2 kerrosta kallioon louhia, että sinne saisi maan alle parkkipaikat tuollaiselle korttilille ja voisi unohtaa kaikki puut sieltä pihalta heti. No, tässä on se, mitä se on mahdollista. Se on 5 raitiovaunupysäkkiä, 4 bussipysäkkiä kävelymatkan päässä. Et ilman tätä ei olisi mahdollista tämän Apinalinnan olemassaoloa. Ja tämä taulukko tässä niin on suurin ongelma, että 70% ongelmista, mitä tässä kaavoituksessa on, liittyy tähän taulukkoon. Eli tämä on Turun seudun pysäköintinormit, varsinkin nämä numerot tässä. Että jos sanotaan puolet pysäköinnistä on rakenteellista, niin jokainen tuommoinen pihan alle rakennettu pysäköintipaikka maksaa 35 000 euroa. Ja tällä alueella niin se tarkoittaa yli 10 miljoonaa euroa niihin pelkkiin pysäköinteihin, jos halutaan perinteistä traditionaalista kaupunkikuvaa. Ja eihän rakennusliikkeet sellaista halua rakentaa. Niin siinä on niin kuin taloudellinen mahdoton yhtälö, voisi ainakin rakennusyhtiöiden mielestä. No tässä on, mä lähdin purkamaan tätä silleen, että entä jos ne pysäköintialueet naamioidaan kaduiksi? Tällaisia kutsutaan pysäköintitaskuiksi, nykyään niitä muissakin asemakaavoissa. Että niin kuin luodaan traditionaalista katukuvaa, mutta se onkin oikeasti pysäköintialue eikä katu. Eli kaavassa se olisi esimerkiksi tällä tavalla. No sitten tulee ongelmia, että miten rasitteet, miten ajetaan tonteille, että ei saa, pitää olla tietty määrä tontteja tai tontin rajoja, mitä saa ylittää, ja miten johtolinjat, jos tämä LPA-alue ei ole kaupungin omistuksessa, miten sinne saadaan vesi ja viemäri sinne alle, miten osoitteet, toi vaaleanpunainen talo tuossa, ei sen osoite voi olla joku pysäköintialue, että annetaanko sille mielivaltaisesti osoite jostain lähimmän kadun varrelta, kuka vastaa tämän talvikunnossapidosta ja niin edelleen. Sitten ajateltiin, että no jos tämmöinen idea, että laitetaan sinne kuitenkin, niin kuin, että tämä mistä autot ajaa, niin se olisi niin kuin kaupungin omistama katualue ja pysäköintialue olisi ainoastaan toimii noin autot pysäköidään. Sinnehän sitten saadaan ne osoitenumerot ja putkilinjat saadaan sinne katualueen alle, että luulisin, että tämä nyt ratkaisee ongelman, mutta ei. Sitten on, että ei lisää kadunvarsipysäköintiä. On päätetty, että ei kaupungin kadunvarsipysäköintiä lisätä. Liikaa katuja. Tässä on nyt keskimääräisesti enemmän katuja, mitä uusilla alueilla. Ei me voida laittaa niin paljon katuja. Autoilijat eksyvät, eli sinne täysperävaunurekoilla sitten autoilijat ajaa siellä pitkin parkkipaikkoja eksyneinä, kun ei erota parkkipaikkaa ja katua toisistaan. Ja myöskin kuka vastaa talvikunnossa pidosta, että auraako kaupunki ainoastaan tuonne katualueen ja jättää noin parkkipaikat auraamatta ja mihin esteet laittaa lumeen siellä parkkipaikoilta. Niin sitten tulee suuri huokaus, että jospa kuitenkin mieluummin laitettaisiin suuria pysäköintialueita kortteleiden väliin, jolloin tietenkin menetetään tämä katukuva. Ollaan takaisin lähtöpisteessä, eli modernistinen metsälähiöideaali. Ja tässä niin kuin, ei ainoastaan kaavoitus, vaan koko systeemi kautta linja, jostain lainsäädäntö, juridiikkaa, suunnittelu, rakentaminen, infrastruktuuri, ylläpito, ne kaikki niin kuin vierii kohti tätä metsälähiöideaalia. Jos joku kaavoitus yksistään yrittää sen niin kuin estää niitä, se joutuu hirveän paineen alle siinä. Että tällaisia havaintoja tämän prosessin myötä olen huomannut. Näin välttämättä tietenkään kaikkea, jos yritetään traditionaalista kaupunkikuvaa rakentaa muualla, ei välttämättä semmoisia, mutta tämän ominaispiirteitä. Ja tosiaan tuo kolmas kohta, että mitä tästä opimme, kannattaa tästä traditionaalista kaupunkikuvaa rakentaa etenkin kaupunkien keskustoihin, tällaisiin, missä neliöiden myyntihinnat on sen verran korkeita, että rakenteellinen pysäköinti on itsestäänselvyys, mikä joka tapauksessa toteutuisi, eikä mitään luksusta. Se ainakin helpottaisi sitä rakentamista. Ainakin ne ensimmäiset projektit kannattaisi olla sellaisia. Ja tässä sitten vielä muutamia kuvia alueesta, että
siinä on jotain mallinnuksia, tuskin se toteutuu ollenkaan tämän näköisenä. Otetaan nyt se, millä sitä yritetään esittää, mitä kohti yritetään niin kuin ensin on tämä niin kuin ideaali, että mitä, täytyy niin kuin kuvallistaa se, että mitä me halutaan, niin sitten voidaan miettiä, miten me saavutettaisiin ja miten se olisi niin kuin mahdollista. Tämä tässä on meluaita. Se on dorialaistyylinen meluaita. Siinä on leksia ja puuta ja sitten villiviiniä voi kasvaa siinä ja niin edelleen. Tällainen kartanotyyppinen kokonaisuus ja keskuspuisto ja semmoista. Kiitos. No niin, ja lopuksi sitten sana vielä Marjo Uotilalle. Ole hyvä. Joo, kiitos kaikille puheenvuoron pitäjille ja kiitos, että jaksoitte ja täällä melkein kaikki pääsi istumaankin. Että ne, jotka ei päässeet istumaan, niin hyvin jaksoitte ja kukaan ei ole nukahtanut ja kaikki hyvin. Ja meillä on muutama minuutti tässä aikaa, tai itse asiassa ihan vartin verran. Joo, vartin verran suunnilleen. Keskustelulle ja kysymyksille. Ja Anne tuossa aluksi kannusti kaikkia miettimään, pohtimaan nasakoita, tiiviitä kysymyksiä ja sitten kenelle ikinä ne kysymykset osoitetaan, niin yhtä tiiviitä ja nasakoita vastauksia. Kyllä. Ja tämä on sen verran pieni, että tämä varmaan onnistuu ilman mikin juoksuttamista. Otetaan sieltä takaa, ole hyvä. Kiitos. Ensimmäinen kysymys olisi Villelle, että miten tämä on edennyt tämä hanke, että onko ollut kiinnostusta ja onko jotain, mitä sä voit kertoa, että missä vaiheessa mennään ja milloin voidaan toivon mukaan saada kuokka maahan? Tosiaan kiinnostusta on ollut ja mutta tässä on nyt siitä on tilattu niin kuin, konsultilta niin kuin sitä on tarkoitus tehdä niin kuin tutkimusta just, että mikä on tämä niin kuin taloudellinen rakennettavuus ja silleen ja miten se kannattaisi just tehdä. Tästä on niin hyvin, ei tämmöistä ole ennen tehty varsinkaan Kaarinossa, niin se on kaikki niin kuin uudisraivaamista ja me ei tiedetä mihin suuntaan mennään. Se on nyt kaavaehdotusvaiheessa kuitenkin. Mä voin jatkaa tähän sen verran, että tästähän on ollut tämmöinen markkinavuoropuhelu rakennusalan yritysten kanssa ja siinä oli noin 20 rakennusalan yritystä mukana ja kaikki halusivat olla mukana myös jatkokeskustelussa, jatkosuunnittelussa ja näkivät, että tämä tulee olemaan sellainen alue, että se tai ne rakennusliikkeet, jotka pääsevät tätä toteuttamaan, saa sellaiset referenssikohteet itsellensä, joka antaa heille etulyöntiaseman sit markkinoilla jatkossa. Seuraava. Nyt onkin paljon siitä. Oikeastaan Villellä ja Kailla semmoinen yksinkertainen kysymys, että kun aikanaan kaupungit syntyivät, niin nehän syntyivät tarpeeseen. Ihmisillä oli tarve asua ja tehdä bisnestä ja siitä tuli sosiaalinen yhteys. Nyt kun vaikuttaa siltä, että kaupungit syntyy pelkästään sen takia, että saa rakentaa, niin onko tähän saatavissa mitään muutosta? Hyvä kysymys. Ei siinä tarvitse lopettaa kaavoitus ja siirtyy regulaatioon, että jäsennetään julkinen ja yksityinen maa, lopetetaan viherkiilat, jotka ei toimi sosiaalisesti eikä ekologisesti. Palataan vaan, että julkista maata, sitten pieniä tontteja ja isoja kortteleita. Okei, onko Villellä siihen? Ei ole erityisesti lisättävää. Oletko samaa mieltä? Hyviä pointteja kyllä. No hyvä, mä otan siitä sinulle, ole hyvä. Joo, mun ryhmä on oikeastaan ollut koko elämäni kaavoitusten kanssa ja kaupunkirakentamisen kanssa tekemisissä. Alkaen siitä, että oli niin sanottu von Hertzenin restori, eli kotipiiskasta. Kuuleeko vai tarvitaanko? Mulla on niin matala ääni. Mikrofonissa on vaan hyvä. Joo, otetaan on niin, otetaan. Replayllä. Joo, toisena kerron sen verran taustasta, että olin näitä Tapiolan ja von Hertzenin oppilapsia. Oikeastaan en oppilapsensa, joka johti sitten siihen, että myöskin opetin Kanadassa yliopistossa yhdyskuntasuunnittelua. Ja näkökohta on aina se, mistä sinä olet, eli tämä ihmisen
ja tietysti maankäyttö, mutta kaikkeen näihin liittyy sitten niin valtavasti tämmöistä hallinnollista juttua ja kaavoituksen roolia ylipäätänsä. Ja se ihmetyttää, että eikö voida saada semmoista kaavoitussuositusta tai lakia aikaiseksi, että purettaessa vanha rakennus, niin sen uuden täytyy noudattaa ympärillä olevan rakennuskannan tyyliä tavalla tai toisella. Parhaan esimerkkinä, että kamalimpana esimerkkinä tämä rakenteella oleva rakennus Stockmannin vastapäätä, josta lähtee Kalevon katu. Siinä olisi ollut upea portaalin paikka, kun toinen rakennus on jo vanha siinä, niin ettei tällaista sallittaisi ylipäätänsä. Kyllä, ja sun kysymyksessä on se, että eikö Niin, tämmöistä lakia pystyttäisi joo, saamaan. kysymys on se, että millä niin kuin tätä saataisiin niin rajoitettua Niin. ja alistettua tietyt asiat paremman niin kuin vuoksi. Voi että kun saisi vastata. Marjo. En osaa vastata, olen samaa mieltä, ilman muuta. Pidättäköön tämä asia tikunokassa ja kyseenalaistettakoon vallitsevat käytännöt, jotka johtavat siihen, että mitä me nähdään vaikka Mannerheimintiellä ja monessa muussa paikassa, joka on aivan maan tapa ollut kymmeniä vuosia. Ei tarvitsisi olla. Mutta niin kuin Ville tuossa kertoi, niin me nähdään, että koko tämä meidän kaavoitusprosessi on viritetty suorastaan, niin kuin Ville sanoi, viritetty suorastaan siihen, että ainoa mahdollinen lopputulema on se, mistä Ville käytti termiä modernistinen metsälähiö ideaali. En tiedä, en osaa itse sanoa, että onko tämä se niin ultimaattisesti oikea käsite sille, mutta se kaikki ymmärtämistä on kysymys, kun on tietynlainen lopputulos, joka vain voi tulla. Se on tulossa uusi rakennuslaki, jonka viimeisessä versiossa oli vain 850 sivua. Se Hyvä. olkoon selvä. No niin. Sieltä takaa, ole hyvä. Joo, Margit Sörus. Tuoda mikrofoni. Ottakaa mikki joko. Kantaa paremmin. Joo, Margit Sörus tässä Inpaussa Marjoja ja kumppaneen Aisa parina. Tuli mieleen tämmöinen uutisotsikko viikonloppuna, taisi olla Helsingin Sanoma, joka uutisoi, että Helsingin rasitteena on yli 100 vanhaa rakennusta ja Helsinki pyrkii ne myymään. Ja mietin siinä sitten tätä, mitä tässä keskusteltu, että edelleen siis nähdään näin meidän kulttuuriympäristössä. Rasitteena, semmoinen hieno indoktrinaatio, että ujutetaan ihmisille näitä termejä. Hyvä. Onko vielä kommentteja? Panu. Hyvä. Mulla on yksi kysymys tähän, että ettekö te pelkää, jos siihen tulee yksi suunnittelu tai rakennusyhtiö, että lopulta ne kaikki talot näyttää samalla. Että se olisi parempi, että toiset olisi, jokaista olisi erillinen rakentaja, se on varmaan liian kallista. Toinen kysymys, paljon tuolla on asukkaita? Tuossa on joku reilu 1000 asukasta suunnilleen, se on aika pieni alue loppujen lopuksi. Ja tämä on yksi, mikä on ollut just mielessä, että ehkä tontinluovutuskilpailussa ei kannata niin kuin, aika pieniä kokonaisuuksia myydä kerralla, ettei ne sitten muistuttaisi kaikki toisiaan. Että loogiset, kun on muutama samannäköinen talo vierekkäin, niin ne jo sitten saatiin olla samasta muotista, mutta sitten niin eri korttelit näyttää jo erilaiselta, niin siihen pyritään. Kiitos. Jos vielä sieltä takaa kommenttina. Repliikki tähän äskeiseen, eli ihan onko Marjo sitä mieltä, että mä tarvin mikrofonia? Ja se kuuluu vähän selvemmin. No niin, hei kuulkaas, sellainen kysymys tuohon vielä tai kommentti, että varmaan se on hyvä ajatus olisi, että ne olisi pieniä kokonaisuuksia, mutta sitten toisaalta tärkeää olisi, että tulisi riittävästi toisintoa niissä yksityiskohdissa, että se olisi eheä ja jotta muottikustannukset saadaan alas. Eli tässä sitten kun konsulttiraporttia selvitetään, niin halutessaanhan konsultti saa sen näyttämään hirmu kalliolta, jos jokainen muotti käytetään vain kerran. Eli pitää saada riittävästi valuja, että saadaan ne muottikustannukset alas. Tuossa kannattaa olla tosi tarkka. Kiitos. Hyvä. Kiitos. No niin, onko vielä? Täällä. Marja, ole hyvä. Minua ihmetyttää se, että tässä puhutaan nyt näistä kutakuntitalollisten ihmisten asumisesta, mutta miten, kyllähän kaupunkisuunnittelu pitäisi vaikuttaa siihenkin, tai joidenkin tahojen, ennen kuin se on liian myöhäistä, siihen, että nyt esimerkiksi tuo Elielin aukio aiotaan mun mielestäni pilata kamalan näköisellä. Pilataan se kauniin vanhan asemarakennuksen ympäristö. Siis, Saarinen halusi purkaa sen. Sitten ollaan se veti siihen sen kaavankin, että se saataisiin purettua, mutta epäonnistui siinä. Nyt Niin, nyt on Marjan vuoro kai. Niin, no samoin se
museo vai mikä museo se nyt onkaan, jota tuonne Etelärantaan kaavaillaan. Tuleeko siitäkin sitten joku hirvitys, joka tuhoaa sen miljöön, missä on niitä kauniita vanhoja rakennuksia vielä? Milloin yksityinen ihminen pääsee vaikuttamaan tällaisiin, jos ei ole aktiivipoliitikko? Ja jos on aktiivipoliitikko, silloinkin pitää alistua ryhmäkuriin. Nämä on askarruttaa ja pelottaa. Oliko tässä kysymys? Etkä ole yksin. Niin. Mä kysyin, että milloin yksityinen ihminen voi vaikuttaa tällaisiin ja miten? Vaalit on yksi paikka, mutta mä olen ollut tämmöisessä vastaavassa keskustelussa aikaisemminkin, jossa samaa kysytään. Ja samaa kysytään ihan kautta Suomen, ja se on toistuva kysymys. Ja ihmiset on tosi turhautuneita Suomessa juuri tähän, että ei ole sellaista kohtaa, jossa oikeasti voidaan vaikuttaa. Ja äskettäin Hesarissa kirjoitti eräs eläkkeelle siirtynyt, taisi olla museoviraston arkkitehti, joka totesi, että tämä meidän järjestelmä, kaavoitusjärjestelmä on sellainen, että käytännössä valtaa suhteessa siihen, minkälaista rakennetta ympäristöä meillä syntyy, niin pitävät sellaiset tahot, jotka eivät ole ikään kuin meidän demokraattisen prosessin niin kuin käytössä lopulta. Ja tämä on iso ongelma, tämä on iso demokratiakysymys täysin. Ja hän jatkoi, että me tavalliset ihmiset, jotka ollaan tätä rakennettujen ympäristöjen käyttäjiä, kaikki me, niin me ei olla järjestäytyneitä, joten meidän äänemme ei sen takia kuulu. Me yksilöinä niin kuin ikään kuin kommentoimme tai kirjoitamme tai huudamme tuuleen, mutta me ei olla järjestäytyneitä, vaikka me ollaan osa tätä demokraattista yhteiskuntaa. Ja vaaleissa tänäkin keväänä tulemme vaaleissa äänestämään. Niin, nostettakoon tämäkin tikunnokkaan. Mulla ei ole tähän vastausta. On erilaisia kohtia kaavoitusprosesseissa, esimerkiksi osallistumis- ja arviointisuunnitelma, jossa on tietyssä kohdassa viikon parin mahdollisuus antaa jonkunlaista mielipidettä. Miten nämä vaikuttavat tulokseen? Niin, ei mitenkään. Eli tämä on täysin kosmeettinen prosessi, jossa ikään kuin leikitään, että me ollaan demokratiassa. Me ei oikeasti ole. Toi oli erittäin hyvä yhteenveto. Mun mielestä semmoinen, että jos on paljon, tehdään galluppeja, kuka niin sitten tekisikin laajoja galluppeja, niin kuin tässä näytettiin, että miten kansalaiset on mitä montako prosenttia. Eli silloin tulee sellainen kansalaisrynnäkkö, jota voitaisiin hyödyntää. Se on tavallaan niin kuin järjestäytymistä. Kyllä, mä jatkan tähän, että näitä mielipidetiedusteluitahan on tehty pitkään. Meillä on tutkimusaineistoa eri tutkimusaloilta, jotka osoittaa samaan suuntaan, minkälaiset rakennetut ympäristöt on meille ihmiselle hyviä. Mutta tämä meidän prosessi ei tuota sellaista. Ja sen takia perustin aikanaan arkkitehtuurikapinan, sen takia ollaan organisoiduttu Info Finland yhdistykseksi, jotta näitä teemoja voidaan viedä systemaattisemmin ja isommalla porukalla, isommalla voimalla eteenpäin. Et liittykää Info Finland yhdistyksen jäseneksi, liittykää arkkitehtuurikapinaan, tehdään niitä yhteisöjä, joista meidän äänet ovat laajempia kuin yhden ihmisen ääni. Koska me ollaan ihmisten ääniä, me ollaan paljon suuremman joukon ääniä kuin yksittäisten ihmisten ääniä. Kyllä, ja mä voin sanoa siinä mielellä, että me Mariannen kanssa todella 2,5 vuotta taisteltiin joka ainoa päivä, 10 sähköposteja joka puolella. Molemmat käytiin tapaamassa kaikki mahdolliset Helsingin päättäjät, että näytettiin, että Herran Jumala ei baanan päälle voi rakentaa mitään. Mutta voin sanoa, että se oli kyllä aika, että kyllä oli takki tyhjänä monta kertaa, että ymmärrän hyvin, että kaikki ei jaksa lähteä sellaista taistoa, mutta Info on erittäin hyvä nyt yhteisö, joten mä sanon samalla tavalla kuin Marjo näin lopuksi, että liittykää Infohun ja hoidetaan se, että yhdessä olemme painostava voima. Joo, kiitos mun puolesta.